Tervetuloa Assassin's Creed Unityn pariin. Suoraa jatkoa aikaisemmin pelaamalleni Assassin's Creed Roguelle. Jos et oo sitä vielä kattonut, niin kannattais varmaan kattoo. Eikö se ollut hyvä alkuintro? Ei mustakaan, mennään itse peliin. The past is not lost. The past lives inside us. Encoded in the double helix are the experiences of our ancestors. After 3 decades of research, our engineers have forged the cutting edge of biotechnological interfaces. We have unlocked the lives of our forebears. We have opened a window into the past. This is Total Immersion Entertainment. With the press of a button, you will experience the most pivotal moments in history. All from the comfort of home. Welcome to Helix, where the past is your playground. Nice. Jee. Tää on vähän erilainen animus, mihin mä oon tottunut, mut kai me mennään ton joulupukin murhajaisiin. Ainakin siltä näyttäis. Jacques de Molay was a man of principle. Kerron myös tässä vaiheessa, että mä muuten nauhoitan semmosella ohjelmalla kuin Shadowplay, jos joku ei tiennyt. Mielestäni tämä on aivan hyvä. Sanoisin, että jopa loistava nauhoitusohjelma. Who goes there? A friend of the temple. Fluaurak. The council's message was absolute. You're not welcome. Olisi kiva saada teille ne tekstit tohon, mutta mä en halua keskeyttää näitä cutsceneja. Another day, perhaps. King Philip disagrees. Damn you, man. Why you're not rotting in a cell at this moment, I cannot fathom. Eli nää on nyt vissiin temppeliherroja, jos en ihan väärin katsonut. We are betrayed. Draw your swords, men. Defend the temple. Not you, brother. I have a different task for you. Come with me. Okei, ja nyt laitetaan ne tekstit. Noi. Se oli kätevää. Philip's moving faster than we expected. Another hand is at work here. The Pope? The assassins. Assassins? I thought the Mongol Khans broke. Ei vitsi, olisiko siellä ollut jotain dialogia. We will not Meni liian nopea. tonight, but if you make haste, we may yet save our order. What must I do? Go to the temple. Take the sword and the book. Hide them. They must not fall into Kumminkin the siis assassin's tähän aikakauteen nähden salamurhaajien pitäisi olla tavallaan kaikkien jo tapettuja. Koska mongolit hyökkäsi ja sitä rataa. Mä en sit yhtään tietoinen millainen taistelumekaniikka näissä Assassineissa on nykyään. Ennen se oli semmonen niinku lyö. Paina hiire ykköstä ja toivo parasta. Ai niin, mun pitäis varmaan niinku miettiä jotain tavaraakin. Hold the door. Take a different way. Aha. Tämmöstä on tää freerunning nykyään. Mä vaikutan varmaan ihan luolamieheltä, kun mä ihmettelen ihan kaikkea tässä, mutta... Oliks täällä mitään secrettejä? Ei, mutta täällä on joku ritari
Ei oo enää. Mut niin, mä vähän ihmettelen kaikkea nyt, kun mä en oo sitten ton Roguen jälkeen pelannut yhtäkään Assassin's Creedia. Siitä vanhasta huonosta koneesta johtuen. Mutta nyt... Okei. Tässä on vissiin siis erikseen niinku ylös ja alas kiipeäminen. Mielenkiintoista. Tää näyttää ihan se Dark Soulin sumu-ovelta. Pahat, jos tulee kans hiljaisia hetkiä välillä. Mä oon vähän flunssassa, jos ette vielä saanut homman jujusta kiinni. Jaha. Mä luulen, että meidän olisi pitänyt hypätä tohon niinku ensimmäinen Leap of Faith. Ai niin, mutta me ollaan temppeliherroja. Eihän me semmosia temppuja osata. Ei ku... Hetkinen. Roguessahan Shay hyppäs noita. Ei tässä ollutkaan mitään järkeä. Unohtakaa. Noniin, nyt päästään harjoittelemaan tappelua. Sehän sujuu hyvin. Me ollaan jo voitettu. Jaa. Se heitti sitten flashbangin tohon meidän jalkojen juureen. Kiva. Eikä näköjään pysty tätä nopeampaa juoksemaan. Oi, nyt otettiin eka hitti. Toka hitti. Excalibur, ei kun mitä. Eihän tämä ollutkaan Fate Zero. Enkä katoa animea, olkaa hiljaa. Jes, saatiin raamattu takas. Codex Pater Electus. Vai mitä siinä ikinä lukikaan? No tästä sitä ei varmaan kukaan pölli. Nää patsaat varmaan pitelee tätä ihan turvassa. Kaksi vauvaa suojelemassa. Ah, shit! Noniin, kiitos että katsoitte. Palaillaan ensi pelailun merkeissä. Ei kun mitä? 7 years later. Pope Clement, hear me? Before this year is out, you will answer for your crimes before God Almighty. And you, King Philip, no punishment is too heinous for the great evil you have inflicted upon the temple. I curse you! Curse you to the 13th generation of your blood! You shall be... Aika tarkkaan tolleen niinku 13 sukupolveesi asti olet kirottu. Mut mitäs sit 14? In flames of hunger and wrath. Thus came the age of true wisdom to a blistering close. The Knights Templar
Once the proud shepherds of order, peace, and illumination were no more. Oh my god. Yeah, let's get a sniffer running. If Abstergo pings us, pull me out. Ei, taas me mennään oikeaan elämään. Okay. I have a visual. Hey there. This is probably disorienting. I wanna I'll just escape read. my real life. Not my real name, obviously, but that's as much as you'll get today. Please listen carefully. Abstergo is using you, hijacking your neurons to help them sift through genetic memory data. Aha. These guys don't have their fingers in countless. Onks me viime pelissä niinku liitytty noiden temppeliherrojen joukkoon? Niin missä vaiheessa nää on muka niinku hakkeroinut meidän koneen? But we're here to stop them, and I need your help. Deacon, preload gene sequence AD16, B13, I87. Yep, spooling it up. Last week, we gained access to a bank of unsequenced memories in Abstergo's Helix servers. For now, we'd like you to experience a small sample. This should help you understand our struggle. And after that, you can decide for Please. yourself what comes next. Päästäkää mut sinne Pariisiin. Kiitos. Ja mä ajattelin muuten renderaa nämä kaikki episodit 60 fps-nä ja 1080p. Niin näyttää kivalta. Sen verran mä tiedän tästä pelistä, että me ollaan toi vihreäpukunen kakara. Arno, Arno! Arnold Schwarzenegger! Can't I go with you, Father? courage, my boy. You wait just here. I will return when this hand reaches... En mä osaa lukea! That's forever. Not as long as all that. And when I get back, we'll see the fireworks. Isä, älä mene! And Arno, no exploring, hmm? Yes, Father. En oo niin varma. Hehehehe. Aion olla ärsyttävin kakara, mitä on koskaan nähty Ranska-hoveissa. Lihava mies. Melkoisen niinku, miten sen ilmaisis? Ei mikään hirveän pitkä keskittyminen sullakaan, kun näet yhden tytön, niin lähdet jokseen sen perään. Oot sä varma, että se haluais puhua sulle? Minun imeskelysika. Vai mikä on suckling? En mä tiedä. No tullaan. Sain sut kiinni. Voitin. No kai me sit pöllitään joku omena tästä. Miten? Eiks nää on vähän niinku tarjoltaviksi tarkoitettu? Break your pursuer's line of sight to create the last known position. Jaa. Se on vähän sokea äijä. Mä juoksen päivänvalossa vaan se edessä ja se unohtaa mut. Pystyykö tonne telttaan menee? Joo. Nice. Do you know what the penalty is for stealing? These are for His Royal Highness, not the likes of you. Noni, mees nyt siitä. Come on. Noi. Moro, pöllin se omenan äsken. Lol.
Ai siitä ei tullut mitään rangaistusta, että mä jäin kiinni. No tää nyt oli vähän tyhmä. Pöllitään toinen omena. Varmaan isä olisi ylpeä. Vanha kunnon omenavaras. What happened? Ehkä mun pitäisi oikeasti yrittää piiloutua eikä vaan juosta ympyrää, mut... Ne. Nice. Täydellistä. Puhu tytölle. Nyt tuli vaikea tehtävä. Did you see their faces when we stole those apples? En nähnyt. I'm Arno. Elise. I'm here with my father. So am I. He has important business with the king. What should we do now? Arno vanha kunnon Listen. munahaukka. Mitä meidän pitäisi tehdä nyt? Never think to look for us No, here. en tiedä. It was my fault. I'm the one who took the apple. Let's see where they're going. Hurry up. Äsken täällä ei ollut ketään, nyt täällä on kaikki. Oh shit! Nähtiin Roguel lopussa mitä tapahtuu. Father? Älä sitä kelloa kato. Kato mitä sun faija makaa siellä. Oh no! He's dead! Kuka olisi voinut odottaa tällaista lopputulosta? En ainakaan minä. Varsinkaan kun olin pelannut se Roguen. Nähdäänköhän me se... Tiedätte kyllä. Kuka tässä pelissä? Arno. Arno. Look at me. Ja lihava mies ottaa meidät hoteisiinsa. Siipiensä suojaan. "13 vuotta myöhemmin. Arno on tuijottanut sitä kelloa. Can't win fairly at cards, so you stoop to thieving, you bastard! Calm down, Victor. I've only come for my watch. It's my watch. I want it fairly. Well, in a just world, Victor, I would agree with you, but this is not a just world. This is France. You're a dead man. Ooh, step lightly there. You'll hurt yourself. Table flip. Voi ei. Taskukelloni. Miten sattuikaan? I just had a nice chat with your brother. You go. Fetch the marshals. Hold on a minute. Not a man of violence. Sitten tänne näin.
God's name have you been? Ha! Got you now, you little shit! Just a little misunderstanding. Nothing to... Your master's harboring a common criminal. In broad daylight, he broke into my home and stole my watch. Did he indeed? Well, I'm sure the Marshalsea would be more than willing to sort this out. Sort what out, Olivier? A most serious accusation against your ward, sir. He robbed me. Of what, precisely? Wait for me in my library. Don't give me that look. Victor cheats when he plays Pharaoh. Everyone knows it. Arno? Who are you talking to? No one, monsieur. You'll be happy to learn I persuaded Olivier to leave off calling the Marshalsea. Again. Je vous remercie, monsieur. What is this? The 6th time? The 7th? Perhaps a new hobby might be better for your health. Well, I find Uusi harrastus, niinku vaikka let's playaaminen. for fresh air and exercise. We'll talk about this later. Harrastus meille yksinäisille ja tylsille ihmisille. Ei kun mitä. Only for the night. She returns to Paris first thing tomorrow. She'll need an escort, won't she, with you so preoccupied? One of you running amok is quite enough. Remain here and see if Olivier has any chores for you. Sure he does. What was that? Give my regards to Elise. Voi pojat, ensimmäinen muistomme. Reittis memory. 5/5. Tavallaan ekaa kertaa free roamissa, mut Not a man of violence. siinä. Nomad Point. Mitä ovat nämä? Sitten täällä pitäisi vielä olla jossain joku arkku vissiin. Siinä. Herrasmies varassa ei koskaan jää kiinni. Sherlock Holmes aina keksii ratkaisun. Sherlock Holmes, aina sinuun turvaudun. Tuli vaan mieleen. Jos ette siis tiedä, niin tommonen lastenohjelma oli joskus. Ja se oli todella hyvä. Thrown out onto the street yet? Oh, you would love that, wouldn't you? It'd break my heart. Olivier, if I weren't here, who'd do all your work for you? The horses need brushing, boy. Get to it. Certainement, monsieur. Jee, kivaa! Leikitään hevosilla. Vähän likainen lasi. Kannattaisiko joskus pestä se? Sire de la Serre, wait! Nom de Dieu. Nom de Dieu, nom de Dieu. Some trouble, mon ami? A letter for Sire de la Serre. It's very important. Oh, calm yourself, Perrault. That letter won't reach Monsieur de la Serre any faster if you drop dead of exhaustion. Give it here. I'll catch you. En tiedä, onko se vaan minä, mutta mulle toi jotenkin kauhean paljon mieleen toi Iron Manin näyttelijä. Robert. Jostain syystä nyt ei Nyt tuli joku blackout, ja kuka se oli? Robert J. Downey tai joku tommonen. Varmaan niinku yksi tunnetuimpia tällä hetkellä ja mä en muista sitä. Pitäisikö mun vaan hyväksyä mun Alzheimer's? Please excuse. Wrong carriage. What I need is a bird's eye view.
you are. Dispendieuse, mais honorable. On a été la cause. Voi pojat. L'augmentation des impôts 2 paskiaisveljestä Mario ja Luigi. et a rendu plus sensible. So, who or what will take its place? Another king? A council of capable men? That is the question, isn't it? A truce, then. What the devil was that about? Now, we can resolve this without recourse to violence, can't we? Get him, Yuko! I suppose not. No, Richard! Not your day, is it, Victor? To your health, gentlemen. You, boy! Stop! What are you doing there? Running! Bring back in there now. Catch them back in.